Nyt levytetään kattua. Miten onnistuu ensikertalaisille? Mä oon nyt 1 päivän tässä levyttänyt. Tää on niinku 2. päivä. Niin, no katsotaanpa mitä sai ekana päivänä aikaiseksi. Mä aloitin täältä vaatehuoneesta ja sitten tuolta 1 huone on levytetty. Sitten kodari eteinen. Ja tämä arki eteinen ja täällä sitten jo pikkusen nauhoitin noita saumoja. Ei se nyt mitään ammattilaisia jälkiä varmasti ole, mutta omasta mielestä onnistui aika hyvin. Niin tästä jatketaan nyt sitten. Tuommoinen hissi on käytössä ja yksi on levyttänyt, ei ole ollut kaveria. Niin ja tää käytävä on kanssa. Jossain kohti jos jää vähän isompi rako, niin se ei, no tuolla vaikka on vähän turha iso rako, mutta ei se vaikuta sinänsä lopputulokseen. Sen saa kyllä nauhoitettua ja pakkeloitua. Tämän talon isoin tila ja myös vähän korotettu. Jos kaikumista joku miettii, niin kyllähän se alkuun kaikuu, kun ei ole vielä mitään sisällä sitten. Mutta tänne tulee semmosia isoja akustiikkapaneeleita sitten. Ihan on tarkoitus, että se tulee tuohon kattoon. Ja pikkusen vielä irti katosta. Semmosia niinku siistejä. Pitää vaan katsoa, että miten niinku valojen sun muiden kanssa ne saa aseteltua. Mutta se voi tehdä pikkusen haastetta, että siinä on kuitenkin valua sun muuta. Niin. Mutta semmonen ajatus, että sitten akustiikkapaneeleilla hoidetaan se kaikuminen. Ja totta kai sitten kun sohvat ja verhot ja kaikki semmoset tulee, niin uskoisin, että useimmat sitä on varoittanut, että se kaikuu. Mutta MDF on sen pehmeämpää, että kyllä se on ihan yhtä kova kuin levyykin. Se on niinku mun mielestä siisti. Ja tykätään, että olisi niinku levykattoja. Sitten jos sais vielä ilman listoja tehtyä, niin ilman kattolistoja. Niin. Mutta jatketaanpa tästä. Tuo IV-putki, niin se voi just tuohon tulee sauma. Mun laskui eikö hetkinen? Ei Tuukka, ei nyt mä sekoin. Just oli sanomassa, että tosi hyvin on onnistunut tämä reikien teko myös. Ja onkin oikeesti onnistunut, mutta ei. Ei meillä nyt tuu tuohon sauma, kun sehän tulee tänne. Tähän väliin vielä semmonen, että tosiaan nämä päätysaumat, niin nämä pitää aina niinku porrastaa. Siinä on niinku riskinä, että silloin se ratkiaa niinku helpommin. Eli aina porrastetaan tuo päätysauma. Niin silloin se on hyvä ja toivottavasti ainakaan ei ratkia. Mutta joo, on tosi hyvin niin sattunut nämä reikien teot, että yksi on ainut, että oli pikkusen nafti, joutui vähän niin jyrsimään sitten puukolle. Just tommonen ilmanvaihto IV-putki, niin oli vähän tarkalla, mutta tosi hyvin on sattunut nuo reijät kohdalle. No niin, nyt kai se pitäisi olla. Jännitys tiivistyy. Sattuko kohdalle? En tiedä uskotteko, mutta se on oikeesti nyt ensimmäinen levy, mikä ei näköjään sitten passaa. Ei se passa. Ilmeisesti tuo IV-putken reikä on nyt väärässä kohti, kun täältä se on niinkö, se ei mene täältäkään. Usko ken tahtoo, mutta kaikki muut levyt niin on mennyt kerralla. Niin nyt sitten ei mennyt. Mä isonnan tuota IV-putken reikää ja joo, niin mä teen. Ei mennyt ihan nappiin, mutta nyt se on siellä. Pikkusen jäi iso rako tuohon sivuun ja päähän, mutta joku siinä nyt heittikö se
sehän ei sitten mene. Mutta ei nuo raot haittaa, siihen menee vaan pikkusen enemmän pakkelia. Mutta mä tietenkin nauhoitan ne ja kaikki, niin ei se... Sitä pakkelia sipaisen tuohon ja sitten vois nauhaa laittaa siihen pakkeloissa siihen. Kyllä sitä hyvää tullut. Aika hyvin saa tälleen, kun pistää ton mitaan tuohon tuohon kiinni. Ja sitten siitä vaan vetää, niin tulee aika, sanotaanko, että riittävän tarkka. Ja tossa näkyy, että jää ihan pikkusen jää vajaaksi tuo. Niin mä ruuan täältä kyleestä tuohon tommosen samanlaisen koulauksen siihen, tai kakkosta mitä tuo on, niin mä ruuan täältä kyleestä siihen tuohon kiinni sen, niin se ei tuo sauma pääse sitten elämään. Ei tarvitse ruveta leikkoon noita levyjä, on paljon helpompi laittaa se siihen. Mä vähän jännitin tätä levytystä, että miten vaikea se on tehdä. Ei ole ennen tehnyt, mutta on ollut jopa yllättävän mukavaa homma. Ja kun on onnistunut ihan hyvin, omasta mielestä ainakin. Just tuo levy, minkä nyt ensimmäisen minkä video, niin sehän sitten tietenkin epäonnistunut. Mutta muuten on oikeesti mennyt ihan hyvin. Ja ollut ihan kiva homma. Ja onhan se neliöhinnaltaan suht edullinen tuo kipsilevy niin kattomateriaalina. Mutta toki sit joutuu nauhoittaa ja pakkeloimaan ja sit vielä pintapakkeloinnit ja hionnat. Että onhan siinä hommaa ja tuolla se pikkusen nostaa sitä kustannusta ja tietenkin sitten maalaus viimeisenä. Niin mutta on se kuitenkin suht edullinen ja siisti. Mutta katsotaan sitä pakkelointia sitten myöhemmin vielä. Tuolla kun menee kaikkea näitä sähköjohtoja, niin pitää olla tarkkana siinä, ettei ruuan mihinkään piuhaan. Ja varmistaa, ettei varmastikaan mene mihinkään johtoon sitten. No niin, jos tämä ei nyt mene, niin mä teen 15 punnerusta. Parempi jos mennä, kun mä en varmaan saa niitä taas. Parempi olisi aina nyt kun mä aloitan vähän tuolta, niin olisi parempi, että se olisi tavallaan toisinpäin kallella mitä se nyt on, niin mä vähän siirrän sitä. Jos ruuaa tämän pään ensin kiinni, niin sitten voi ollakin, että tuo nurkka ei meikään paikalle, niin siksi olisi hyvä aloittaa just nuin, että eka tuo nurkka painetaan paikalleen ja sitten vasta tämä pää. No. Se on siellä. Ei tarvitse ruveta punnertaa. Se oikeastaan viimeisen päällä. Yhden ruuan käsi ohi. Aina välillä menee. Eikä ei kannattaisi, jos se joutuu pakkeloimaan aina turhaan. Mutta se välillä se ei satu kohdalla. Tällainen mä oon roukannut tehdä, että sauma menee nuin. Tuo sauma menee nuin. Joo, se meni tosi hyvin. No kyllä siinä kehittyy tuossa levytyksessä. Oli se alku vähän ärkkäämistä ja hiasta, mutta nyt se käyttää jo aika hyvästi. Tuo on kyllä ehdoton peli.
Nyt on levyt katossa. Olipahan se vaan urakka, mutta niin se vaan tuli tehty. Aikaa meni joku 2,5 päivää ehkä suunnilleen. Eilen piti lopettaa vähän kesken, kun ei yltänyt tuo hissi, mikä mulla on, niin sitten tänään hajin rentalta sitten hissin. Sillä yltyi tuonne 3,1 metriä on tuo korkein kohta. Niin. Eilen sitten jo rupesin pakkeloimaan ja nauhoittaa noita. Nuo kaikki huoneet on jo vessa ja tää käytävä on nauhoitettu. Tuolta huoneesta kans on nauhoitettu ja paklattu. Kello nyt on varmaan mitä se olisiko 5:30. Taisko tuo lähti pikkuhiljaa kotiin päin. Ennenkin meni puolille öin. Alkaa jo niin tuntuu olkapäässä ja niskassa, että kun tuo lähti jälleen vähän koko ajan kun ylöspäin tekee. Tässä nyt on 3 päivää tehnyt kattua. Hakkaa vähän tuntumaan, mutta eipä siinä, katsotaan huomenna lisää. Huomenna. Ei muuta kuin töihin. Vielä kun tämä mun palvelija lähtisi käyntiin. Saapa nähdä miten tämä auton kanssa käy. Tämä on kyllä ollut vähän kivinen tämä meidän taivan, mutta joo, se toimi. Tai siis alussa oli kaiken maailman ongelmia, vaikka minkälaisia. Mutta niin. En tiedä. No niin. Ollut vähän kaikenlaisia ongelmia tämän auton kanssa. Sammutaan heti. En tiedä, pitää kysyä kaverille vikakoodin lopun laitteet, että kerkiäskö se käydä lukaisemassa tätä tuossa vaikka tuossa. Tosiaan vaihoin tähän sen kampiakselin asentotunnistimeen, kun se ei lähtenyt enää käyntiin lämpimänä ja sammuili. Ja sen jälkeen toiminut tosi hyvin, ei mitään ongelmia. Niin nyt on taas ruvennut vähän temppuilemaan. Mä äsken käytiin se irti sen liittimen ja siinä oli kyllä joku roska siinä liittimessä. Ja sitten pistin vähän VD40 siihen. Ja nyt lähtee ihan niinkö noin vaan käyntiin. Ilman mitään kaasua tai muuta. Että en tiedä olisiko voinut olla noin pikku juttu. No, jospa se vaikka nyt toimisi sitten. Oispa kyllä hyvä. No joo, roittapa töihin. Se olisi vaan muutakin tekemistä kuin autoa laittaa, niin ei oikein nyt ole inspiraatiota ruveta tuota autoa verkkää, niin eikä aikaan. Mä oon kastellut tämän naulan, kun se laittaa tänne nurkkaan, niin se vähän helpommin sinne menee ja asettuu. Tuolla se menee ihan siististi.
onhan se vähän työlästä ja hidasta, mutta tällä mä sen nyt on tehnyt. Ja sitten tähän päälle nyt sitten vielä laitan pakkelit ja väjäsin sitten vielä niinku tavallaan tonne umpeen. Mutta jos jättää sen niinku kuivana laittaa, niin helpommin jää kaikkia ryppyjä ja semmosia tuohon. Sitten kun se on märkä, niin se niinku paremmin painuu tonne. Niin tulee siistimpi ainakin mun iteetteen. Sitten näihin saumoihin, niin tässä kyllä laitoin tuota paperia, mutta muualle mä oon laittanut tämmöstä vähän niinku tämmöstä kangasta. Tää on vähän helpompi laittaa kans. Ja seiniin mä laitoin, seinät on niinku tuolla paperinauhalla nauhoitettu. Mä oon käyttänyt tämmösiä valamistasoitteita. Eli tää on niinku saumatasoite, niin kuin lukkeekin, eli se on tuota jiitä. Siinä on enemmän liimaa ja se niinku liimaa paremmin sen nauhan. Ja sitten LF niinku sitten tuohon päälle. Ja näitä seiniä kun nauhoitin, niin näissä en oo siis kastellut tuota paperia, mutta noita nurkkia kun on tehnyt, niin niissä mä oon kastellut. Toimi kuin unelma tämä auto. Se on kyllä tällä matkalla. Mä tässä vähän tarviketta ja muuta. Niin jääkaapin hain gigantista. Se on kyllä tällä matkalla jo vähän nykinyt ja oireillut, mitä tässä nyt on pari viime viikkoa ajanut. Niin nyt ei oo mitään ollut. Että oikeesti siellä oli semmonen heinänkorsi siellä lihtimessä. Niin en tiedä mistä ihmeestä. Kai se on siinä jo asennusvaiheessa sinne jäänyt. Se on aiheuttanut siellä hämminkiästä. Niin ei mitään ongelmaa nyt. Toimiiko junan vessa? Makia homma. Toivottavasti se nyt oli vaan tuostakin. Se on kyllä niin hidasta ja työlästä tuo nurkkien teko. Siihen on kaikenlaisia laitteita. Kyllä mä ne tiedän, mutta eipä tässä mulla semmosia oo, eikä nyt oo järkevää hommata. Niin mä kokeilin levittää tämmöisellä pensselillä tuon pakkelin tuohon nurkkaan. Ja sitten sen saumaan siihen. Jos se tässä vähän nopeuttaisi tota hommaa. Sitten nauha perään. Oli se nyt ehkä vähän nopeampaa ja mä kokoitan myös nyt levittää tuohon pinnalle vielä, tai tuohon päälle vielä tällä pensselillä ja sitten vedän lastella sen niin siiviksi. No ainakin tuon yhden sauman perusteella niin on se paljon nopeampaa. Olisi pitänyt vaan tajuta jo kauan sitten. Sua huomasin semmosen, että niin semmoisella nurkkalastallakin jos levittäisi, niin se olisi niin toinen. Ei nyt semmoistakaan just ollut, niin tuolla pensselillä periaatteessa sama idea, että se sillä sutisee vaan siihen äkkiä ja nauha päälle. Ja mä laitan siihen nauhan päälle sitten vielä, että se niin varmasti sitten jäisi sinne ja liimautus kunnolla kiinni. Mutta jatketaan tuolla tyylillä. Vaikuttaisi ihan toimivalta ratkaisulta. Oli kyllä hyvä tuo pensselisysteemi. Aion kyllä käyttää niin sitten kun vetää pintapakkelit niin siinäkin niin noihin nurkkiin. Niin sillä pensselillä vaan reilusti pakkelia siihen ja sutiin menemään. Tulee palaamista. Mutta eiköhän se tämä ala olemaan tässä, niin tämä video. Kiitos kun kahtelit. Palataan ensi kerran. Moro.